No niin, terve Merja ja tervetuloa. Sun kanssa on sovittu, että keskustellaan näyttöjen suunnittelusta, toteutuksesta, osaamisen arvioinnista. Ja voisit tietenkin aluksi kertoa, että kuka olet ja mistä tulet. Joo, päivää kaikille ja kiitos kun sain tulla. Mä oon Savolaisen Merja ja tuolta osa on Kontinkankaan yksiköstä ja opetan ja arvioin näyttöjä tuolla sosiaali- ja terveysalan perustutkinnossa ja mun opiskelijat on lähihoitajia. Ja sosiaali- ja terveysalan perustutkinnossa on 5 tutkinnon osaa, eli 5 näyttöä. Ja ne ajoittuvat koko koulutuksen ajalle. Mikäs teillä ohjaa tätä näytön suunnittelua ja ketkä siinä on mukana? Missä vaiheessa opiskelija lähtee tämmöiseen hommaan? No näytön suunnittelua ohjaa tietenkin ne tutkinnon perusteet ja sitten se opiskelijalle laadittava HOKS, eli henkilökohtainen osaamisen kehittämisen suunnitelma, ja jota sitten joka tehdään opintojen alussa ja sitä päivitetään sitten koko opintojen ajan ja myös näyttöjen ajankohdat kirjataan sitten sinne HOKSiin. Meillä sosiaali- ja terveysalan perustutkinnon kaikki näytöt tapahtuu aidoissa työelämäympäristöissä, eli työpaikoilla. Esimerkiksi vanhusten asumispalveluyksikössä, päiväkodissa, kotihoidossa ja kaikkialla, missä lähihoitaja työskentelee. Ketkä siihen näyttöjen suunnitteluun nyt sitten opiskelijan kanssa teillä osallistuvat? No Näyttöjen suunnitteluun osallistuvat opettaja, työpaikkaohjaaja ja opiskelija, ja ne suunnittelevat sen opiskelijan osaamisen osoittamisen eli näytön. Ja ennen kuin opiskelija lähtee näyttöön, niin koululla pidetään infoa opiskelijalle näytöstä, jossa tulee ne ammattitaidon arviointikriteerit. Ne toki ovat tulleet koko tutkinnon osan ajan, mutta sitten käydään myös tähän näyttöön liittyviä asioita, esimerkiksi opiskelijaoikeusturvaan liittyviä asioita, eli sitä arvioinnin uusimiseen, tarkistamiseen ja oikaisuun ja arvosanan korottamiseen liittyvät asiat myöskin. Ja sitä ennen näyttöä niin myöskin arvioidaan sitten sitä opiskelijan näyttövalmiutta. Joo, ja se tapahtuu myös siellä työpaikalla sitten. Kyllä, joo. Ja siellä työpaikalla työpaikka ohjaa ja sitten opettaja arvioivat se opiskelijan näyttövalmiuden ennen kuin opiskelija menee näyttöön. No siellä työpaikka ohjaa ja sitten ilmeisesti on myös näytössä se keskeinen, jos mennään jo ihan siihen näytön toteuttamiseen, niin kerrotko miten se opiskelijan näkövinkkelistä ja tietenkin teidänkin näkövinkkelistä toteutetaan? Joo, no näytön toteutuksessa sillä tavalla, että kun se näyttövalmius on arvioitu, niin sitten se opiskelija ja työpaikkaohjaaja suunnittelevat sinne työpaikalle yhteisiä työvuoroja, jolloin se työpaikkaohjaaja sitten arvioi sitä, työelämäarvioija arvioi sitten sitä opiskelijan toimintaa siellä näytön aikana, tekee havaintoja, seuraa ja suhteessa niihin ammattitaitovaatimuksiin. Onko joku semmoinen tyypillinen aika, kuinka kauan se tämä näyttö teillä niin kuin kestää? No näytön kesto on yksilöllinen, saattaa olla 5 päivää tai voi olla joskus jopa 9 päivääkin tai voi olla 3 päivää. Että ehkä se 5 päivää on se tyypillisin. Kyllä. Mitenkä se arvioija on perehdytetty? No meidän työpaikkaohjaajat ovat osallistuneet aktiivisesti työpaikkaohjaajakoulutuksiin, jota järjestetään 5 koulutuksen järjestäjän verkostossa. Ja sote-alallahan on tosiaankin koulutettu useita tuhansia työpaikkaohjaajia, noin 100 per vuosi. Ja sitten meillä on ollut myös täsmäperehdytyksiä työpaikoille näistä tutkinnon osista ja tutkinnon osien arviointiin liittyen. Ja sitten meillä sillä opiskelijan ensimmäisellä kerralla, kun opettaja menee sinne työpaikalle ohjaamaan opiskelijaa, niin varmistetaan, että ohjaava opettaja perehdyttää sen työpaikkaohjaajan niihin ammattitaidon arviointikriteereihin ja näytön arvioon. Voitko vielä kertoa, että siellä näytön aikana, että onko ne
minkälaisia työtehtäviä sitten, mitä tämä opiskelija tekee? No esimerkiksi, jos opiskelija on siellä vanhusten asumispalveluyksikössä, niin hän tekee niitä lähihoitajan työtehtäviä, eli auttaa vanhuksia päivittäisissä toiminnossa. Ruokailut, pukeutumiset, suihkutukset, lääkehoidosta huolehtiminen lähihoitaja-opiskelijan vastuulla ja kaikki, mitä kuuluu niihin lähihoitajan työtehtäviin. Samoja työtehtäviä, mitä hänen työpaikkaohjaajakin tekee siellä paikassa. No entäs sitten, kun näyttö alkaa olla lopussa ja osaaminen on osoitettu, niin miten teillä prosessi etenee? Sitten kun opiskelija on toteuttanut näytön, niin sen jälkeen sitten sovitaan arviointikeskustelu, johon osallistuvat työpaikkaohjaaja, opiskelija ja sitten arvioiva opettaja. Ja siinä arviointikeskustelussa sitten käydään ne ammattitaidon arviointikriteerit läpi. Ja työpaikkaohjaaja kertoo niistä havainnoistaan, mitä hän on tehnyt opiskelijan toiminnasta näytön aikana suhteessa niihin ammattitaidon arviointikriteereihin. Ja opiskelijalla on mahdollisuus itsearviointiin, mutta häntä ei velvoiteta siihen. Eikä sillä itsearvioinnilla ole vaikutusta myöskään annettavaan arvosanaan. Ja sitten siinä arviointikeskustelun lopuksi opiskelija poistuu paikalta, koska hän on esteellinen päättämään omasta arvosanastaan. Ja opettaja ja työpaikkaohjaaja päättävät arvosanasta suhteessa niihin tutkinnon perusteissa olevien ammattitaitovaatimusten arviointiasteikkoon. Ja sitten sen jälkeen opiskelija tulee paikalle ja kuulee arvioinnin perustelut. Onko semmoisia tilanteita usein, että opiskelija kyseenalaistaa tai on eri mieltä siitä arvioinnista ja arvosanasta? No silloin tällöin saattaa tulla niitä kysymyksiä, että opiskelija haluaa tietää lisäperusteluja arvioinnista arvosanastaan. Ja sitten opiskelijalle kerrotaan myös tämä arvioinnin oikaisuun liittyvät asiat ja hänen oikeutensa. No miten teillä, tuleeko hylättyjä arviointeja? Kyllä niitä harvoin, mutta joskus tulee ja sote-alallahan on semmoinen tilanne, että potilasturvallisuus on se tärkein asia. Ja esimerkiksi jos opiskelija jakaa lääkkeet väärin, niin näyttö voi olla siltä osin hylätty. Ja sitten laaditaan opiskelijalle uusi suunnitelma tarvittavan puuttuva osaamisen hankkimiseksi, esimerkiksi työpaikalla järjestettävässä koulutuksessa ja koululla. Ja sen jälkeen sitten opiskelija toteuttaa uuden näytön ja pidetään sitten tämä ammattitaitovaatimuksen osalta uusi arviointikeskustelu. No entäs sitten tämä dokumentointipuoli, eli kun homma on paketissa ja arvioinnit tehty, niin miten se teillä jatkuu sitten? Opettaja huolehtii dokumentoinnista ja arkistoinnista ja opettaja kirjaa arvosanan Vilmaan ja perustelut. Olisiko sulla vielä jotain semmoista asiaa, minkä haluaisit tähän loppuun tuoda? No sen voisin vielä kertoa, että lähihoitajaopiskelijoiden työllistyminen on hyvä, sanoisin jopa erinomainen ja usein nimenomaan sinne viimeiseen näyttöpaikkaan sitten opiskelijat työllistyvät. Eli siellä löytyy sitten kyllä tietenkin motivaatiota sekä arviointi että osaamisen osoittamiseen. Kyllä, kyllä. Että se on se polku sinne työelämään sieltä näytön ja työpaikalla järjestettävän koulutuksen kautta. Hieno homma. Kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia.